Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiirissä energiakustannukset vuositasolla ovat 2,5 miljoonaa euroa. Olemme olleet aiemmin mukana energiansäästöhankkeissa hakien kustannussäästöjä. REKO-hankkeessa sairaanhoitopiiri hakee laadullisia tekijöitä. REKO-hankkeen myötä sairaanhoitopiirissä on määritelty energiansäästö energian järkeväksi käytöksi. Tuo lasten poliklinikka sijaitsee tuossa C-rakennusosalla kakkoskerroksessa ja tuo rakennusosa on valmistunut tuon sairaalan ykkösvaiheen mukana. 70-luvun lopulla on sairaala valmistunut ja siihen on 90-luvun puolivälissä rakenneltu lämmön talteenottojärjestelmiä. Sitten on täydellinen peruskorjausremontti tehty tuossa 2005-2006, missä on ilmastointikanavat ja muut uusittu, ikkunat vaihdettu. Ja sitten näitä sisäilmaongelmia alkanut tulla esille tuossa 2010-2011 vuonna ja niitä on tutkittu ja selvitetty. Tämän REKO-projektin myötä on tuli esille tämmöinen alipainepiikki, joka esiintyy yöaikaan tuolla rakennusosalla ja sitä kun on lähdetty selvittämään ja tutkimaan, niin siellä on paljastunut, että siellä on ilmastointia pois päältä yöaikaa ja sen myötä on osoittautunut kuinka tärkeää on tuo painesuhteet näissä rakennusmassassa. Sä on kiinnittänyt huomiota vähän laajemminkin, että yksi lääkärikin täällä. Niin se on tässä sähkölinjalla. Eikö se ole edes aika pieni se automaatin käyttöaika? Se on joku 20%. Sekin mikä sulla olisi esimerkki. Hyvin mahdollista. Mä oon paljon palveluksessa. Olemme lastentautien poliklinikan henkilökunnan kanssa selvitelleet heillä olevia sisäilmaongelmia. Täällä on ollut sekä lämpötilaan että ilmanvaihtoon liittyviä asioita, joita olemme sitten henkilökunnan tehtyllä kyselyllä selvittäneet ja nyt olemme sitten yhteistyössä tekniikan ja VTT:n kanssa näitä ongelmia ratkoneet ja olemme saaneet niitä korjattua. Tähän projektiin liittyviä paineerojen tutkimuksia on tehty meillä tällä Polilla useassa huoneessa. Esimerkiksi oma huone tämän projektin puitteissa tehtiin mittausten perusteella korjaavia toimenpiteitä ja olen huomannut, että esimerkiksi aamulla töihin tullessa ilma on selkeästi parempaa tällä hetkellä. Tässä hankkeessa olemme saaneet ilman investointia aikaan parannusta lastentautien poliklinikan ilmanvaihtoon pelkästään tekemällä erilaisia säätöjä automatiikan ohjelmia.